No hyvää päivää, kirvesvartta vaan kaikille. Tänään on ahkera päivä minulla. Aha. Niin. Ja äsken mä sain nauraa, kun tuu Jyri rupesi, kun rakkaus kerran voittaa. Ja siis se sanoo bla bla bla. Bla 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 bla. Ajatellaan lauantaina sitä bla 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 bla. No se oli siinä se bla bla bla. Että tämmönen. Karkas heti mopo heti joku alussa. Joku ymmärtää. Tuo herranto ymmärtää. Sinä myös. Piti tehdä bla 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 bla. Ja myönnä 6 pinkkejä ja 1 sopista. Ajotaan! Mikä? Tuo on nähnyt 6 pinkkiä, minä olen nähnyt 1 helvetti. Joo, soisaa ja sitten 1 vento. Helvetti, soiko. Tänään ei mene alle 10, sen minä voin taata teille rouvat. Koottaa sen näkee. No. En tiedä. Ei näitä ehkä tarvitse tiukata ne sellaiseen. Kun mennään vaan se pillusaveriin. Pillusaveri. Noniin. Niin. Katso vähän tiukka takapuolisia naisia. Oho. Mitä oppimisen, että tuo herra viisasta, että nämä on... Niin, tämä pitää olla asiallinen video, mutta tämä karkas. Niin. Joku on saukkona, että ymmärtää, että pitää tehdä bla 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 bla. Lauta pitää olla asianmukainen yhdessä paikassa. Älä ole humalassa, älä ole humppelissasi. Et näin poispäin. Että monta smittu on mennyt. Kato 3 minsaa. Onks tuo herra jo? Ei joo, bla bla bla. Annahan kommenttia huomisesta, jännittääkö? No ei se nyt niin hirveästi jännitä. Siitä tehdään sitten huomenna illalla, minä kerron sitten videolla, miltä siellä, mitä siellä oli. Huomenna tulee semmoinen video, että jälkitunnelmat esityksen kaupungintalon jälkeen. Tämä teatteri. Siis katsotaan, oliko se tietty henkilö katsomossa, kun te ape. Niin. Etunenässä. Ei ollut. Ainakin hän on haukas tulemaan. Ei, sinä et pillu tee sitä pillupistoa. Näin! Näin! Kun rakkaus kerran voittaa. Ja bla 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 bla. Bla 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 bla